Joo, terve vaan. Ostin tosissaan tossa tommosen Timcon 12 tonnin pikahalkamakoneen ja kasasin sen ja sehän ei nyt ollut ihan semmonen plug and play homma kuitenkaan, että se oli vähän sieltä tänne päin, että katsotaan nyt vähän mitä kaikkea hienoa siinä oli ja mitä piti muuttaa ihan ekana ennen kuin sille niinku oikeesti pystyy tekemään jotain. Eli konehan on tämän näköinen. Ja siinä nyt ei ole vähän klapia ja kaikkien muutoksien jälkeen kokkiluun, millä se totesi ihan näppäräoloinen keksintö. Mutta sitten tässä jäi vielä totta kai vähän ylimäärä osia, että sinne jäi tuon verran rautaa ja vinssiä. Siinä oli semmonen hieno teline, millä voisi pölliä nostaa tuohon käsivinssillä tuohon pöydälle, mutta totesi, että on sen verran hyväkuntoinen mies vielä, että en tarvitse itse sitä. Mutta se, että mitä tässä nyt oli semmoista hienoa ja eksoottista, niin oli ehkä se, että ohjeet oli vähän sieltä tänne päin, että ne oli tosi semmoset leikatut, pelkistetyt. Taisi enempi kaivannut semmosia Ikea-tyyppisiä ohjeita. Että se oli hyvin suurpiirteiset ne ohjeet, jokainen voi käydä netistä lukea, että minkälaiset ne ohjeet on. Ne löytyy kyllä sieltä kaikilta verkkosivuilta, missä ikinä sitä myydäänkään. No, kaikki meni hyvin siihen asti, että mulla oli moottori paikallaan ja sitten tämä hydraulisylinteri kompleksipöytä tähän nostaa, niin yksinään sen jumppasin tuohon päälle. Oli ihan punnertaminen. Ja sitten ihmettelin, kun tämä rauta käynyt tänne hyvästi, kato sormekki on auki. Että tää oli pielessä. No, minähän totta kai vanhana insinöörialkuna niin olin kasannut tämän moottorin sille, että se on keskellä tätä akselia. Niin kuin järki sanoi, että moottori keskelle, painopiste keskelle, mutta ei. Sitä piti viedä sivuun, että tuo jalka tuolla kävi paikalleen. No, ei mitään, se saatiin siihen ja sitten venttiilipöydän asennus. Tämän tässä näin. Eihän se ole kun laittaa 4 pulttia paikalle ja kiinni, mutta kun ei. Tuolla meillä on alla yksi pultti, mikä on sitten niinku, millä on tämä venttiilipöytä kiinni tässä taustalevyssä. Sille on tehty valmiiksi tuonne väistö, tuonne. Niin noin paljon heitti, tuossa on nuo kiinnitysreijät, nämä 4. Tuolla. Niin noin paljon heitti, että tuo pultti kävi, niin porasin sinne ihan kylmän viillesti uudet reijät, piirsin tussilla ja uudet reijät, ja se ei kun paikalleen. Ja. Ei siinä koneen nippuja käyntiin ja no totta kai öljyt ja muut piti laittaa ja sitten tässä oli se 2 vipuhässäkkä, tiedättekö? Tässä näin, että 2 vivulla yhtä aikaa painat, että niinku sylinteri liikkuu. Niin. Kyllä. Helvetin hyvä, jos on 2 ihmistä, mutta yksinä ei. Ihan tekemätön paikka. Niin me purin sen koko saakeli hässäkän poikkeen. Siitä jäi tämän verran ylimääräisiä osia. Ja olemassa olevista puretuista osista tein sitten tämän syöttöhomman suoraan tuohon ohjauskarraan 1 vivulla. Ihan vaan, että siinä pystyy isompaa pölliä käillä vähän pitämään ja vivusta hiljalleen painaa, niin sen saapi sitten silleen suht turvallisesti kuitenkin työturvallisuuden tietäen niinku siihen ajettu, että siihen ei tarvitse aina 2 kättä tähän vipuhässäkkään. Tosissaan kaikki nämä osat löytyi tuosta kun purki tuon koko mekanismin ja sillä sai tämän whipstackin toimimaan niin kuin pitääkin. Ja yksi mikä oli ihan ekana, niin 2 vivulla syöttöliike terää kohden sylinterillä tapahtui ylöspäin nostamalla, joka tuntui todella epäloogiselle. Niin nyt se toimii silleen, että kun siitä otti sen hässäkän poikki, että se on alaspäin, kun painaa, niin sylinteri männöö sisään. Ulos siis toisin sanoen, eli terää kohden. Ja sitten taas vastaavasti ylöspäin nostamalla se tulloo sitten sylinteri sisään, eli poispäin tuolta halkaisuterästä. Eipähän siinä muuten ihan näppärä kone, nyt vaan kovaa käyttöä ja mulla on nyt tuonne pikkunen pöllikasa jo valmiina ja kirves saapi nyt huilata, että kokeillahan syyhkiä tällä tämä homma loppuun. Ei mitään, palataan.